Raporttianne kaivataan. Yrityksen toimitilassa. No, minä nyt kävin ja etsin meidän osakkaiden joukosta miehen, joka osaa tämmöisen ympäristöraportin kirjoittaa, mutta eikö niinku oikeasti meidän pitäisi yrittää vähän korjatakin näitä? Eikö se liioittanut? Koska sinä olet ollut niin hyvä lupien kirjoittaja ja hankkit meille tuon ympäristöraportinkin. Tahdon minä palkita sinut uudella kaivoslupahakemuksella. Mitä luulet, olisikohan Suomussalmen maisemissa mitään kaivosta? Suurilla lupauksilla sisään. Ympäristökatastrofin kautta ulos. Siitä mun kurssiin pitää. Aukko mun altaaseen, hakemukset sun etutaskuus. Älköön lupien saaminen loppu. Synti suuri surkia kun särki altahan, niin apuun kutsu johto porras PR-armeijan. Kun kaivostöinä perämme pilas meidän järvemme, josta on pihohto saatu koko Kainulle. Jopa joutui uusi aika koko Kainulle, kun kaivosala laitettiin etusijalle. Kun kaivostöinä perämme pilas meidän järvemme, josta on pihohto saatu koko Kainulle. Jopa syntyi uusi kaivos Talvivaaralle, josta saapi nikkeliä koko kansalle. Kun kaivostöinä perämme pilas meidän järvemme, josta on pihohto saatu koko Kainulle. Tiedottajat suomalaisille ilmoittivat juuri, et kaivumiesten toimesta on tehty allasuus. Kun kaivostöinä perämme pilas meidän järvemme, josta on pihohto saatu koko Kainulle. Kansalaiset surumielin katso järviään, eipä niistä taida olla enää mihinkään. Kun kaivostöinä perämme pilas meidän järvemme, josta on pihohto saatu koko Kainulle. Emme ole millään viekkauella emmekä vääryydellä tulleet teidän maillenne kaivoksia kaivamaan, vaan ihan teidän oma kaivoslakinen mukaisesti. Olemme köyhiä yritysjohtajia ja pyydämme vähän ymmärrystä ja toista kipsisakkaa alla. Haluaisin myös muistuttaa Tenava-tähden uusinta lähetyksistä. Tules nyt Raimo. Ketä ei kiinnosta oikeasti enää se. Kiitos olkoon meidän liiksaamme edestä. Vaikka sen parit vie ja tility jäävie, kyllä siellä aina